Tällä nauhoitteella esittelen, kuinka käyttää Pintan piirto-ohjelmaa. Pinta on piirto-ohjelma, joka löytyy biologian ja maantieteen sähköisistä YO-kokeista. Ja näissä uusissa sähköisissä YO-kokeissa täytyy hallita ainakin joku piirto-ohjelma, jotta pystyy tuottamaan piirroksia osaksi tehtävien vastausta. Nyt näytän, kuinka piirtää ravintoketju pintalla. Millaisia työkaluja löytyy, millä tavalla on hyvä lähteä piirtämään yksinkertaista piirustusta. Pintassa meillä löytyy vasemmasta laidasta sivupalkista työkalupalkki, jossa meillä on erilaisia työkaluja. On zoomaustyökalua, täyttötyökalua, sivellintä, tekstityökalua ja sitten on erilaisia muotoja, kuten ellipsiä, suorakulmiota ja niin edespäin. Vasemmassa laidassa on myöskin paletti, josta voi valita värin, jolla haluaa työskennellä. Värin, joka on reunustava väri tai sitten väri, jolla haluaa maalata tai täyttää alueita. Yläpalkista meiltä löytyy erilaisia valikoita, kuten tehosteet, josta voi tehdä kuvaan erilaisia tehosteita. Säädöt-valikko, jossa voi säätää esimerkiksi kuvan kirkkautta ja kontrastia. Tehdä mustavalkoista kuvaa, säätää värisävyjä ja niin edespäin. Sieltä löytyy myöskin valikoita, joista pystyy hallitsemaan esimerkiksi kuvan tasoja. Oikeassa laidassa meillä on puolestaan taso, palkki, josta pystyt hallinnoimaan ja luomaan uusia tasoja, poistamaan tasoja tai vaihtamaan tasoja ja tekemään muokkauksia eri kuvan tasoille. Taso tarkoittaa sitä, että kun laitat uuden tason, niin se luo sen edellisen tason, edellisten piirtämien asioiden päälle uuden tason, jolle pystyt piirtämään. Näet vielä ne edellisen tason piirrokset, mutta et pysty niitä muokkaamaan silloin, kun sinulla on se uusi taso aktiivisena. Sitten siellä on kuvat-palkki, jossa näkyy aiemmat kuvat, joita olet piirtänyt. Eli jos menet tiedostoihin, otat uusi ja luot uuden kuvan, niin se uusi kuva tulee tänne näkyviin. Ja sitten siellä myöskin näkyy ne vanhat kuvat, joita voi vielä mennä halutessaan katsomaan tai muokkaamaan tai tallentamaan. Sitten siellä on historiapalkki, johon kirjautuu kaikki komennot, mitä annat tehdessäsi niitä kuvia. Ja sieltä pystyy myöskin sitten poistamaan, eli kumoamaan joku vaihe tai tuomaan sen uudelleen takaisin, eli tekemään uudelleen. No, lähdetään piirtämään ravintoketjua. Ja aloitan piirtämällä sinne yksinkertaisen kukan. Yläpalkista, kun valitsin sivellin työkalun, pystyy vaikuttamaan muun muassa siveltimen kokoon. Ja paletti palkista pystyy vaikuttamaan jo siihen siveltimen väriin. Ylioppilaskokeissa ei vaadita kuvaamataidosta arvosanaa 10. Tärkeää on, että kuvat olisivat kuitenkin mahdollisimman selkeitä ja kuvien osiot hyvin nimettyjä. Ja kun olen piirtänyt tuon, niin voin ottaa vielä täyttötyökalun ja värjätä kuvan eri alueita eri väreillä ja saada kuvasta kivan näköinen. Oho, nyt kun minulla esimerkiksi meni tuolla väärin,
Elikkä tuo varsialehti värjäytyikin uudella värillä. Se on piirtynyt tänne historiapalkkiin, jolloin voi mennä täältä kumoa ja saada sen värin takaisin ja kokeilla uudestaan tonne, että saan vain tuon lehden sisäosan värjättyä. Eli aina voi käyttää täällä historiapalkissa kumoa ja tee uudelleen painikkeita. Samat painikkeet löytyvät myös täältä ylävalikosta. Halutessaan tälle samalle tasolle voi piirtää koko kuvan ja voi jatkaa. Esimerkiksi voin tähän jatkaa samalle tasolle, ottaa sieltä tämmöisen viivatyökalun, halutessani tehdä nuolen. Siellä voi kokeilla sitten, minkälaisia nuolia sieltä voi tehdä. Tai voi tehdä pelkän viivan, eli ei valita nuolta. Nyt valitsen nuolen 2, jolloin se tekee nuolen tällä tavalla tiettyyn suuntaan ja vaihdan vielä väriä mustaksi. Eli halutessaan voi jatkaa tälle samalle tasolle niin paljon kuin haluaa tehdä. Tai voi sitten luoda uuden tason ja jatkaa uudelle tasolle esimerkiksi tämän ravintoketjun seuraavan osan, jolloin sitten näitä tasoja on helpompi myöhemmin mahdollisesti muokata tai jopa poistaa ja korvata uusilla tasoilla. Seuraavana siellä siis metsä jänis ja piirretään vielä tälle samalle tasolle seuraava nuoli ja vaihdetaan taas nuolen väri mustaksi. Ja nyt voin tälle samalle tasolle halutessani jatkaa tai ottaa uuden tason ja piirtää sinne vielä seuraavan ravintoketjun jäsenen ja piirretään sinne kettu. No nyt kun nämä kuvat on piirretty, niin voin ottaa uuden tason tai jatkaa jollekin aikaisemmista tasoista ja minun tulee nimetä nyt vielä, että mitä täällä kuvassa on. Eli siellä on ravintoketju ja voin jälleen vaihtaa tekstin väriä ihan miksi haluan täältä palettivalikosta. Ja jos tuntuu, että teksti meni pieleen, sen voi kumota historiavalikosta tai tuoda takaisin. Ja sitten nimetään tänne tuottaja. Ja laitetaan, että siellä on kasvi kyseessä. Täällä on ensimmäisen asteen kuluttaja. Metsäjänis. Ja sitten sieltä vielä samalla työkalulla laitetaan toisen asteen kuluttaja kettu. Kaikki tekstit piirto-ohjelmissa laitetaan tekstityökalulla, ei koskaan käytetä kynätyökalua ja kirjoiteta sillä kynätyökalulla, koska kynätyökalulla kirjoitettuna teksti näyttää lapsen kirjoittamalta tekstiltä, eli siinä ei saa kättä niin vakaaksi. Eli kirjoitetaan teksti aina tekstityökalulla. Ja nyt sitten halutessaan täältä voi poistaa eri vaiheita, jos haluaa, tai tuoda niitä takaisin. Ja jos olet tehnyt kaiken samaan tasoon, niin silloin sitten täältä pitää mennä tiettyihin kohtiin poistamaan jotain, jos sinne haluaa jotain poistaa tai tuoda takaisin. Mutta kun sinulla on eri tasoja, niin pystyt menemään tietylle tasolle, missä on vaikka tuo jänis,
ja muokkaamaan sitten tätä jäniksen kuvaa ja niitä ominaisuuksia, mitä sillä tasolla on, tai jopa poistaa koko tason ja vaikka ottaa uuden tason ja piirtää uusi jänis. Eli nämä tasot luovat nyt sitten mahdollisuuksia poistaa niitä tiettyjä asioita, joita näillä tietyillä tasoilla on. Ja sitten meillä on vielä se taustataso. Ja taustatasolle piirretyt asiat, niin niitä on sitten vähän vaikeampi kokonaistasoa poistaa. Eli taustatason voi halutessaan myös jättää vain tyhjäksi. Ja näille tasoille, jos haluttaisiin esimerkiksi taustatasoa vielä muokata, haluttaisiin koko kuva maalata tausta jollain värillä, niin voidaan mennä sen taustatasolle ja värittää se koko tausta. Tai sitten voidaan mennä tasolle, katsotaan mikä oli se taso, missä oli kettu. Se oli taso 3, niin voidaan mennä ottaa sitten tuo maalaustyökalu ja värittää vaikkapa ketun naama vaaleanpunaiseksi halutessamme. Eli nyt lopuksi näitä tasoja voi vielä muokata. Kun kuva on valmis, eli olet muokannut sen haluamasi laiseksi, voit ottaa apittijärjestelmässä tästä kuvasta kuvan kaappauksen niin, että rajaat tarkkaan tämän piirtämäsi kuvan ja liität kuvan kaappauksen apittikokeen vastaukseen.